Terve. Terve. Pakosarja ihmettelee. Kyllä. Ongelma seuraava, että pakosarjan toi hukkaportin lähtö on tosiaan tossa ja tuolla, niin ne on nyt väärässä paikassa. Ja siinä on niinku se tila, mutta ahdin voi olla eri paikassa myös, koska se on nyt mitoitettu sen isomahtinnan mukaan. Joo. Periaatteessa voisi olla niinku... Sitä voisi tuoda vähän eteenpäin. Niin, ja sitten downpipe siinä oli... Siihen on jouduttu tekemään vähän rattiakselille tilaa, joten se on vähän huono juttu, mutta... Se on vähän. Pitäisikö noin asetella tuohon noin? Tää mahtuu. Hetkonen, sehän voisi olla aika härrä silleen. Mut ei tää semmonen ajatus ihan hassumpikaan kyllä olis. Ei, ja nyt jos sä ajattelet, että tästä lähtis 4 tunnin downpipe. Ja meidän primääri tehtiinkin tähän suuntaan, niin meillähän tulee tänne ihan helvetistä tilaa downpipe. No jep. Tehtäisikö me semmonen periaatepäätös, että sä tulisit tuolla? Jos me saatais mahtuu sinne. Se olisi aika hauska. Eli siihen tulisi niinku portit. Kyllä. Ois aika... Aika räyhiä. Tän lokaatio täytyy sen verran kattoa, kun kääntää ton paineputken, että mihin kohtaan se oikeesti mahtuu. Mut nyt on rengas käännetty tappiin, niin ei tuu senkään kanssa mitään ongelmaa. Kyllä siitä rupeaa syntyy suunnitelma. Kyllä me näin päin se tehdään. Kyllä mä sen näin päin tehdään. Mitäs me tässä nyt edetään projektissa? 20. päivä autotyön alle ja tälle puolelle konehuonetta. Kaikki mikä siitä tulee, niin paikalle ja apuran sit ylimääräiset edestä pois, mitkä on tekemisen edessä. Ja... No niin, tehdään sit sillä. Kiitos. No niin, morjesta. Morjesta. Milles pajalle me ollaan nyt tultu? Tervetuloa Luisus Karkeen. Sä teet morjesta. Sä teet ihan niinku työkseen täällä pakosarjoja vai? Joo, pakosarjoja ja rosteriputkistoja ja sit korjataan kaiken näköistä. Vähän tehdään moottoripyöriä. Ja... Mitäs onko sä jotain autokilpailua harrastanut itse, kun sulla on tää pokaaleja? Mistä noi on? Siinä on ajettu vähän taimatakkia ja roadsporttia ja sitten ajetaan supermotoa. No niin. Mutta pakosarjat on niinku nytte... Niiden takia me tultiin tänne, niin käydäänkö vähän katsoa sun noita tiluksia, että minkälaiset tilat sulla on? Kattomassa. Me tossa työnnettiinkin auto jo tänne. On se muuten painava vehe, että pitäisikö keksiä siihen jotain tuossa samalla? Siihen pitäisi keksiä jotain, olisi todella raskas. Joko se rullaa huonosti tai se painaa aivan saatanasti. Mut tehdään se pakosarja nyt ensin. Tehdään ensin pakosarja. Eli onko sulla siinä työpöytä? No tossa on tommonen liikkuva työpöytä, sit meiltä löytyy tuolta. Tuollainen hitsausnurkkaus, missä on ihan oikea hitsauspöytä. No niin, eli... Tää on meidän niin kuin, omaa tuotantoa hitsauspöytä. Näitä on meidän verkkokaupassakin myynnissä. Sitten meillä on siellä Froniuksen hitsauskone. Tää on melkein samanlainen kempi kuin meillä, mutta ei niin kuin lähellekään. Tää saa vissiin vähän erilaista jälkeä. Se on tekijästä yleensä kiinni. Sulla on sorvi täällä. Siinä pieni sorvi pelastaa monelta tilanteelta. Paikallinen koneistajakin valitettavasti lopetti, niin nyt ollaan jo sen suhteen vähän kusessa, mutta eikä me löydetä seuraava. Kyllä. Mikä se on se ihan ensimmäinen nyt, mitä me lähdetään? Sä kokeilit laippaa jotain siihen. No mä vaan katsoin, että meille tuli oikeanlainen laippa tuohon kanteen. Elikkä se laippa on se, mistä niinku ihan ensin lähdetään. Joo, liikkeen. Ja sitten katsotaan ahtimelle lokaatio, että mihin se tulee. Ja sitten rakennetaan semmoinen jigi, että pysyy turbon laippa sekä pakosarjan laippa omalla paikallaan ja sitten ruvetaan tekemään putkia siihen väliin. Joo. Eli potilas on tosiaan tässä ja sitten tuossa on nyt mietitty, kun viimeksi meillä oli aikeissa se, että me tehdään kahdella hukkaportilla. Päätetäänkö me se nyt, että tehdäänkö me yhdellä vai kahdella? Samulille terveisiä, että nyt oot sotkenut meidän suunnitelmia, että antanut vinkkiä, että yhdellä portilla pitäisi tehdä, mutta tässä on kaksi kapinallista ja me haluttaisiin tehdä se kahdella portilla, että Samuli kiroo, kun se näkee tämän jakson, että mähän sanoin, että olisi tehnyt yhdellä portilla sen. No niin, siihen oli ihan kohtuullinen peruste, mutta se tietysti aiheuttaa sellaisia haasteita, että me saadaan toimimaan toi twin scrolli oikeasti kunnolla, jos me tehdään se yhdellä portilla, mutta on sekin tehtävissä, ei siinä ole niin kuin sillä lailla ongelmaa. Mennään katsoa tätä turboa, eli tuolla on niin kuin pakopesässä on jaettu tämä itse asiassa koko
pesä nähtävästi niin kuin ihan tonne päätyyn asti niin sanotusti, että tämän takia muun muassa myös haluat tässä niin kuin kahdella portilla, mutta se nyt jää nähtäväksi, että kumminko se tapahtuu. Niin kauan sä oot tehnyt näitä touhuja ja monta sarjaa tosta nyt on mennyt läpi ja mitkä on niin kuin ne tässä pakosarjassa niin kuin, tärkeimmät asiat, mitä pitää ottaa huomioon? No pakosarjat tehdään aina asiakkaan materiaalitoiveiden ja lähinnä sen, että mihin käyttöön se tulee, niin sen mukaan. On toimittu tässä pisteessä nyt 5 vuotta. Harrastuspohjaa on yli 10 vuotta. Että on sarja mennyt läpi. Satoja. Että tossa on esimerkiksi yksi mallina GT Corolla Formula Atlanticin pakosarjan. Valmistui just perjantaina. Joo. Se on siisti näköinen ja suojakaasut YMS on niinku tuttu asia, että tulee siisti tuolta sisäpuolelta. Se on elintärkeää, että se sarja on siisti sisältä. Se mitä päällä on, niin se on toissijasta, mutta se mitä se on sisältä, niin se ratkaisee. En mä tiedä, mulla on nyt oikeastaan sen enempää tässä kysymyksiin, että sulla on joku visio ja sitten jossain vaiheessa lähdetään sitä touhua eteenpäin. Meillä on visio ja me aletaan toteuttaa sitä maanantaina ja eikä me perjantaina olla valmiita. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. niin ei mitään, palataan tähän asiaan myöhemmin. Joo. Kiitoksia. Tässä onkin kovaa mietintää ja pohdintaa siitä, että yhdellä vai kahdella portilla. Yhdellä portilla se on toimintavarmempi. Ja sit mä rupesin miettimään sitä, että kun se aina menee äkkiä sinne rajoittimelle, että eikö ne portit vaan niinku aukee tarpeeksi, sen pieni jousi. Että siinä sen käytännön kanssa. Samulilta kysyin äsken, sanoi, että ehdottomasti yhdellä hukkaportilla. Mennään nyt juttelemaan vielä Luisun kanssa. Käydään syömässä ja sitten tulee järkevämpiä ajatuksia. Ja sitten käydään vähän katsoa, mikä on välivaihe tässä pakosarjan teossa. No niin, morjesta. Moro. Sä oot päässyt jo työn touhuun. Kyllä on nosturilla. Joo. Se otettiin tuohon nosturille heti maanantai-aamuna. No niin, katsotaan vähän mitä täällä on tapahtunut. Jumalation. Oho, siihen tuli semmoinen käärmeenpesä. Joo. Elikkä, miksikä tätä sanotaan niin kuin ulkomaalaisittain? Onko tämä niin kuin low mountti vai mikä se on? Kun se on turpa tuolla alhaalla. Se niin kuin low mountti tai down mountti tai jos se on toisinpäin, niin se on top mountti. Okei. Okay. Se on down mountti tai low mountti. Tyyli vapaa. Ja elikkä turpa tulee siihen ja downpipe menee niinku sitten suoraan tosta. Hyvin pitkälti suoraan tosta rattiakseliin. Ylittö pikkusen joutuu väistämään rattiakseliin, mutta osuu aika kivasti siihen kohdalle. Sitten, mikäs meillä on ollut tänään päivän puheenaihe? Päivän puheenaihe. Surullisen kuuluisat hukkaporttikeskustelut. Samulille terveisiä, että täällä yrittää kaksi jääräpäätä kovin taistella eri mielipidettä vastaan, mutta nyt me niinku keskustellaan aiheesta luotettavuus versus sitten meidän visio. Niin. Joo. Tai sanotaan näin, että monenkin visio. Pelataanko hyötysuhdetta vastaan vai luotettavuutta vastaan, että toki aika marginaalinen se hyötysuhdeasia on, että koska tulee pulssisarja, niin se joka tapauksessa tulee niin kuin ole hyvin pulssitettu sarja, se on nyt niin kuin kaikki primäärit on todella lähellä samaa mittaa siinä keskenään ja molemmin puolin kohtuu identtiset, että sen puolesta niin kuin kyllä sarja pelaa, että me ehkä tuossa lounaalla päästiin siihen, että me ehkä pelattaisiin sen luotettavuuden puolelta, koska ongelmia on ollut edellisissä versioissa. Joo, eli siis se, minkä takia tämä tuli nyt tähän pakosarjan tekoon, oli se, että toinen hukkaportti, otetaanko me vielä tuohon? Mä otan tuon toisen portin tuolta toimiston pöydältä, niin me voidaan vähän elikkä demonstroida aihetta. Tässä oli sellainen ongelma, että ahvenistolla paineet pääsi melkein 3 kiloa, ja se noi hukkaportit ei toiminut oikein, eli siis se laittoi vaan ahtovaa vaikka. Mutta tästähän nyt voi niinku porttien väristä päätellä, että toinen on ollut huomattavasti lämpöisempi kuin toinen. Joo. Ja tuossa on ollut todennäköisesti meidän ahtopaineongelma niin kuin noille
pakokaasun ohjaus näille hukkaporteille? Kautta sitten voiko olla jousessakin ollut? No jousi on voinut päästyä siellä ja toinen on jäykempi kuin toinen. Ja sitten kun se ajetaan makkiventiilillä paine tuonne kalvo yläpuolelle ja jos toisessa on jäykempi jousi, niin sehän aukeaa myöhemmin sitten. Elikkä nyt sitten siinä on myös se epäilys, että nyt vaikka me saataisiin tämä nyt toimivaa, niin muutaman vedon jälkeen tai muutaman kisan jälkeen, jos ei se olekaan sitten enää samoissa setupeissa, noita pitää seurailla sitten todella paljon enemmän. Eli toi ei ole niin pomminvarma tavallaan asetus kuin sitten taas sillä yhdellä hukkaportilla, mistä Samuli on nyt puhunut ja jankuttanut, että toimivaa reseptiä ei saa mennä vaihtaa, että yhdellä hukkaportilla, mutta me niin oltaisiin aloittaa se kahdella portilla, kun sitten olisi niin siisti, mutta siinä on nyt ollut ongelmia sen hukkaporttien toimintojen kanssa, niin otetaanko me se riski, että se voisi tulla niiden toimivuudessa. Toki nyt on sarja niin kuin laskettu niin, että se on lämpöä tulee tasaisesti, mutta sitten siellä on kuitenkin aina ulkoisia tekijöitä, että toimiiko makkiventtiili oikein. Eli jos se osuu vaikka johonkin tai siihen tulee joku toimintahäiriö, niin sitten me ollaan taas saman ongelman ääressä. Mihinkä sä olit suunnitellut niiden, oli se sitten yksi tai kaksi lähtöä, niin mihin ne tulisi sitten toi hukka? Jos me tehdään kahdella lähdöllä se, niin otetaan molemmista ulkokurveista, tästä käännettäisiin toinen portti tänne ja täältä saman mittaisella pillillä toinen portti tänne. Joo. Jolloin niin kuin lämpöero pitäisi olla kohtuu tasainen. Tällä puolella voi olla enemmän lämpöä, koska ollaan pakosarjan sisäpuolella, mutta aika marginaalinen ero, konehuone lämpenee joka tapauksessa. Sitten jos se tehdään yhdellä portilla, niin sit pitää miettiä vähän, että mistä otetaan molemmille lähdöt. Mutta mä katsoin sitä kuvaa, minkä sä laitoit tästä, niin voisiko se olla niinku tosta ja tosta, niinku sille, että se hukkis olisi tästä? Ei panna mielellään sinne väliin sitä hukkista. Koitetaan saada se vähän viileämpään paikkaan, niin ei tuo ainakaan kalvon palamisongelmaa sit missään kohtaa. Aha, niin, että siinä on sellainen ongelma myös, tai semmoinen niinku. Koitetaan saada se portti vähän viileämpään paikkaan, ettei ainakaan panna tähän kaikkein kuumimpaan hotspottiin sitä niinku tänne väliin. Joo. Ja jos se 60 portilla tulee, niin se on aika iso murkula, niin kyllä sen paikka on sitten jossain täällä. Että sitten täytyy vaan tuoda vähän pidemmillä putkilla se. Joutuuko sen sitten kierrättää niinku eri? Voidaan lähteä tästä vaikka sitten, panna tähän notsaten lähdöt ja tulla täältä näin putkella. Mitäs nyt sitten tuolla Demekissä on sääntö, tulee 24 tulee sääntö, että hukkaportti pitää mennä downpipeen. Eli meidän pitää nyt elää sen mukaan oikeastaan. No lähdetään elää sen mukaan. Ja mä mietin sitä, että onko siinä mahdollista niinku sellaista, että menisikö se pienellä muokkauksella niin, että jos se niinku ottaa ylöslähdön niin kauan kunnes se sääntö tulee ja sitten vetää, niinku, vai onko semmoinen niinku. Vai kannattaako se suoraan vetää sinne? Mä laittaisin tässä kohtaa melkein suoraan sen, ja jos sä nyt haluat lähteä leikkiä suoralla pillillä konepellistä vaikka läpi sen, niin käännät vaan porttia, se on V-pannalla, niin käännät ylös, pannaan tulppa sinne. Niin. On paikka. Aivan. Elikkä sen mukaan se rakennetaan. Pannaan sarja jigiin ja ruvetaan pilkkoon ja vedetään loput primäärit seuraavaksi täyteen saumaan. Okei. Okay. Elikkä tässä on jigi. No tässä tehtiin tällainen jigi, kun pilkotaan tosta, niin pysyy edelleen ahtimen lokaatio paikalla. Ei niinku, tämän perusteella ei pysty rakentamaan sokkona toista samanlaista. Ei, ei tehdä niinku noin about, vaan että tässä on niinku sille pysyy paikat. Mitäs muuten toi? Ahtimen tuenta, nyt kun se tulee tuonne alle. Mä en äsken tajunnut kysyäkään tuossa, mutta oliko sulla siihen joku visio, että miten sen voidaan ottaa tuosta iskaritornista uniboolilla roikotus tähän laippaan. Elikkä siihen, että sille, että siinä on kuitenkin niinku joku elämisvara niinku siinä. No sille, että se pääsee lämpöelämään siinä, niin, mutta se ottaa sen isoimman painon pois. Joo. Mites sitten kun te on tehty toi pakosarja, niin onko se sen jälkeen aina sitten plaanaus tolle pakosarjan laipalle? Vai vetääkö toi jiki niinku sitä
Vai onko se niin kuin, Teoriassa pitäisi pysyä tässä jigissä täysin suorana tuossa palkissa, kun se on polteilla kiinni. Mutta 95% ne pysyy. Jos ja. Ei pysy, niin sitten me oikeastaan tuossa nauhassa se. Okei, okay. Niin elikkä sulla on tässä tota... Siinä on tommonen leveä pitkä nauha. Niin... Nauhakone mikä? Sillä päästään ihan riittävään tarkkuuteen pakosarjan laipan kanssa. Eli joutuuko nyt, mikä tässä niinku tapahtuu, mikä on niinku, mulla meni vähän ohi toi, että miksi noi... Ai miksi mä otin ne irti? Joo. Mun on huomattavasti helpompi hitsaa nää irtonaisena kuin tossa paikalla. Eli sä oot ja. Ensin hahmotellut niinku ton tota, muotoonsa ja sitten sä alat niinku, tai joo, kerro itse omin sanoin. Niin mun on vähän vaikea niinku lähteä arvailemaan, mutta ne on niinku kansankielellä nyt, niinku, mitä siinä niinku tarkemmin työvaihe tai niinku tapahtuu. No joo, eli kun ottaa ne irtonaiseksi, niin ne on huomattavasti helpompi hitsaa ympäri tässä kuin tuolla ahtaissa väleissä. Ja tota, sitten siinä tapahtuu pieni kutistuminen tuossa hitsauksessa tuolle putkelle. Se lämpenee ja sitten se vähän kutistuu ja saumat menee vähän kasaan, niin ne lyhenee pikkusen ne putket. Eli jos me olisi tehty se niin, että meillä olisi kaikki tää paikallaan ja olisi hitsattu ympäri, niin kun se kutistuu ja... Näissä on eri määrä saumoja näissä putkissa, niin ne lyhenee vähän eri verran. Niin se aiheuttaa sen, että meillä tulee kova jännitys sinne ja se jännitys vetää yleensä laipan kierroa. Ja eli... nyt kun me tehdään näin se, että me hitsataan nämä irtona ja sitten viimeisenä liitetään kollektoriin ja laippaan, niin tota, sitten meillä on sama määrä saumoja, mitkä kutistuu saman verran. Eli sitten se ei lämpenessä niin kun lähde hakea sitten... itteensä uuteen muotoon niin sanotusti. Niin meillä ei tule turhia jännityksiä sinne. Joo. Vähän niin kuin tuossa meidän downpipeissa, kun hakattiin se vasaralla, kun se vähän osui siihen tota, hammas, tai mikä tämä on, ohjausakseliin, niin hakattiin se vasaralla, mutta se, että kun se saa uudestaan lämpöä, niin se hakee sen muodon uudestaan takaisin. Että kyllä. Sillähän on muisti sillä putkella, että missä se, mihin se on joskus niin kuin aikanaan tehty. Että. Mikä oli se ihan ensimmäinen vaihe, mitä sä tota teit, eli se, että lähdikö sä ihan niin kuin... Mä tein ensimmäisenä turbon päähän kollektorin ja tota, asemoitiin ahdin tonne paikalleen ja ruvettiin vähän katsomaan, että mistä päästään tekemään järkevästi asiat ja saadaan myös öljynpaluut sun muuto sukkohalleen. Eli eri kulmilla sitten ja suoran pätkillä niin kuin... hahmottelit niin, ja sitten pistehitsasit sen niin kuin paikalle, kun löytyi mieleinen paikka niin sanotusti. Kyllä. Joo. Nyt sitten katsoi varmaan kiinnostaa, että minkä kokoista putkea tämä nyt on. Niin kuin, onko siinä erikokoisia putkia? On, tämän? Siinä on kahta eri putkikokoa. Meillä on 42 kertaa kakkosta ensiöt. Sitten mikä tulee... on ensiö? Nämä on ensiöputkia. Eli mikä lähtee lohkosta? Lähtee kannesta. Niin, ei lohkosta, ei lähde kannesta lähteä. Niin. Ja sitten meillä tulee 4-8 kertaa kakkosta. Joo. Miten nämä määriytyy nämä koot, että onko tuo jotenkin tota... Mist... Tämä on hyväksi havaittu resepti. Että se menee virtausta ja lämpöä tietyn verran, että onko siinä niinku lämmön kanssa jotenkin lämmön tilavuutta tai mitä siinä niinku haetaan, että onko se lämpö oleellinen asia siinä, että missä lämpötiloissa tämmöinen pakosarja... Pitääkö sitä ottaa jotenkin huomioon, että missä lämpötilassa tämmöinen pakosarja tulee? No on sitäkin hyvä miettiä, että sen mukaan valita sitten vähän materiaaleja, että jos oikein kuumana on pakosarja, niin sittenhän meillä olisi siihen niin kuin rallikrossimiesten, rahamiesten mielestä väärä materiaali, että sitten pitäisi olla inkonellia. Okei, mitä se sellainen teidän käytössä toimii erittäin hyvin tämä. Mitä sä veikkaat, paljon tämmöinen pakosarja on niin kuin... lämmin. Onko 900 astetta. Aika lähellä. Se pyörii siellä suunnille. Paljon sitten rallycrossissa se käy se sarja? Onko se yli 1000 vai? Kyllä siellä päästään yli 1000 lämpötiloihin monessa. Siellä on kyllä sitten... Siellä on paikat kovin. Antilagit ja muut monella käytössä, niin tota, siellä on paljon lämpöä kyllä. Sitten vielä rallycrossia autot
sarjat saa aika kovaa kyytiä siinä mielessä, että niillä hypätään niillä autoilla ja sitten kun sattuu sadekeli, niin kun se on mansikkana se sarja ja hypätään vesilammikkoon, niin se on aika julmaa kyytiä pakosarjalla. Siinä on lämpöerot kyllä aika moiset, että näitähän ei yleensä vedellä jäähdytetä. Että no ei se ole suotavaa. Mikä toi on toi letku, mikä menee tuonne sisälle? Meillä tulee tuolta kaasupullolta. Se on tuommoinen tuplarotomittari ja me laitettiin sinne 5 litraa argonia virtaamaan läpitte sisäsuojakaasuksi. Ja sitten meillä tulee myös putken sisäpuolelle sauma, ei tule sellaista partaa. Okei. Okay. Ja se parta on vihoviimeinen turvapakosarjoissa siellä sisällä, koska se rikkoo ahtimet. Eli niitä menee sitten niinku ihan varmasti, jos siellä on niitä karvoja. Kyllä. Et tässä on otettu myös ne asiat huomioon. Pitääkö tässä olla hengittämättä, kun sä hitsaat? Välillä tulee oltua hengittämättä. Mulla on tossa kyllä toki toi raitisilmamaski, mutta se ei nyt oikein sovi tähän tilanteeseen, kun mulla on mikit sun muut systeemit. Niin jos vähän hitsaa rosteri ilman raitisilmamaskia, niin se nyt ei ole ihan vielä hengenvaarallista. Onko mun oikeassa käsityksessä, että yleensä tommoset valmiit sarjat ei välttämättä ole niin kuin se paras ratkaisu, kun on kuitenkin yksilöitä nämä kaikki autot, että kustomoitussarja olisi niin kuin se way to go niin sanotusti tämmöisessä? No valmiissa sarjoissa tulee monesti ongelmia sen suhteen, että sulla on erilaiset koneenkorvat siellä, kuin mihin se on suunniteltu. Sulla voi olla iskaritornit vähän eri paikassa, sulla voi olla moottori vähän eri paikassa kuin mihin sitä on mietitty. Ja sit se ei välttämättä mene paikalleen sinne. Et kyllähän niin kuin maailmalla on paljon hyviä sarjoja ja ei siinä mitään, mutta kyllä niin kuin pääsääntöisesti kilpa-autoa aina mittatilauksena tehdään ne pakosarjat. Tultiinko me nyt johonkin johtopäätökseen, että otetaanko me se yhdellä vai kahdella portilla? Se on sun auto. Meikäläinen kun niin huono tekee aina päätöksiä, mutta kai mä joudun nyt Samuliin uskoon. Ja mennään luotettavuus edellä, niin otetaan nyt se yksi portti siihen. Ja koko Samuli laittaa, että 50-60 millinen. Mä haluaisin sinne joku 56 millinen, jos semmosia olemassa. Mutta ei ole sellaisia olemassa. 50 millinen on tarjolla niin, että saadaan se huomiseksi tähän näin ja päästään jatkaa asiassa eteenpäin. Meillä on deadlinekin. Meillä on deadline. Pitäisikö meiltä kysyä Samuli, onko sillä 60? Soitetaan Samuli sedellä. Sillä, että sait yli puhuttua. Luiso, morjesta. Vision tappaja. Sait yli puhuttua, Niko. Kyllä. Niinpä. Koska ongelmallisella autolla on mahdoton ajaa. Se on fakta. Siitä ei päästä mihinkään. Asia ei mene eteenpäin, jos vaan tappua mekaanisten ongelmien kanssa. Onko sulla 60 Smartin portteja itelläs hyllyssä? Mistä numero tulee? Noniin. Hyvä. Moro. Minkä numeron se antoi? Toisen tukkurin numero. Saadaan se 60 portti. Se on parempi. Se on iso.
Näin pitäisi sitten totana niin. Mutta meillä ei ole tilaongelmaa. Niin. Tuolla on tilaa. Kyllä. Ei ole ongelma. Parempi överit kuin vajarit. Aina maksimi vai miten se piisomafia niin sanoo? Tuosta sä voit nyt katsoa sinne primäärisselle, tuossa on tommonen lyhyt pätkä. Niin. Tässä oli taas valoa vähän tuonne. Ei oo karvoja. Luisu tuossa äsken soitteli, että Skyline olisi valmis ja mä kävin hakemaan tuossa kärryn Hollolasta ja käväs katsoa minkälainen setti on tullut. Morjesta! Noniin! Noniin! Jaa, siellä on takapenttä. Kyllä me laitettiin sulle takapenttä, niin ei tarvii sit stressaa tuota melumittauksissa. Joo. Laitaanko me räidioit vähän kiinni hiljemmalle, niin saadaan jotain tota. Mäkin lähden tästä nyt päästä touhuilleen. No niin, siellä on koko putki. Mikäs mikä sänkkäri tää? Me tehtiin siihen tollanen vaimen. Wow. Vielä kun pystyis laittaa käyntiin, että tulis pörimään. No se. Joo. Aika mielenkiintoinen oivallus, tämä on tällainen niin kuin pystyssä. Joo. Ja siitä sitten leikataan siihen, mihin se leikkaat pystyy. Leikkaat just sen mittaiseksi, kun huvittaa. Joo. Siellä on nyt... Sehän ei tule edes hirveästi alosta. Ei se on, kohtuu ylhäällä. Sulle tuli huomattavasti lisää maavaraa siihen vanhaan piippuun. Joo. Tänne jätettiin. Sormi mahtuu välistä justiinsa. Täällä on kans sinne. No tonne ei mahu edes sormia. Täällä on vähän vajaa sormi. Jos haluat vielä räppää sen, niin ettei lattia lämpene, niin mahtuu vielä räpit sinne. Kullittaa. Niin. Kukas se kullitti justiin? En mä muista. Tää kuikka tässä. Joo, menee nätisti siitä ja... Oi että! Oi että! Ei tarvii edes hakkaa rattiputkelle tilaa. Ei. No niin. Ja. Joo. Se on hieno. Eli keskiviikosta. Nyt on perjantai ja tänne on syntynyt pakosarja. Katsotaas minkälainen se on. No niin, siellä on sellainen käärmeen pesä. Siellä on nyt se 60-millinen portti. Se on aika rehellisen kokoinen tossa, mutta kyllä. Se näyttää asialliselta. Pitääkö jotenkin pinnottaa tai laittaa, vai meneekö se tollasena vai miten tämmöinen? Menee tollasena. Onko niinku lämpökäärellä käyttöä vai miten se, niinku, no siitä, mitä materiaalia tämä niinku on? Se on 304. Ei sano mulle mitään. Ruostumatonta terästä. Onko se rosteri sama? Joo. Niin kuin kansankielellä rosteria. Joo, kyllä. Hetkonen, mehän saadaan konepelti tästä niin kuin kiinni tällä kertaa. Kyllä. Et tuonut konepeltiä matkassa mukana, mutta pitäisi mennä kiinni. Joo. Jatkettiin nyt toi sun kaasuläppä tuolta noin. Aivan. Niin, eli nyt tää on tehty tässä oikein. Ja sitten siellä on se ilman imulämpötila-anturi on laitettu tonne. Ja vanha on siellä. Vanha on. Tällä puolella niin näkee sitten, että miten tämä kuulari toimii, sit jäähdyttääkö tarpeeksi vai ei. Lähdetään tuolta ihan kannesta, eli mitä, aina tuonne pakoputkeen asti, että mitä siinä on niinku tehty. No niin, homma lähti liikkeelle sillä, että kohdistettiin tuo laippa sinne kannen kanaviin ensimmäisenä ja sitten asemoitiin ahdin sinne omalle paikalleen. Ja... Eli mä haluan keskeyttää sen verran, eli tarkoittaa sitä, että nämä portattiin, eli hiottiin tasan sen reijän kokoiseksi, mitä tuolla on reikä tuolla kannessa. Niin vähän suomennan tavallaan kansanmukaisesti, että mitä mikäkin sana tarkoittaa. Niin anteeksi keskeytys. Mä en osaa ajatella niin pitkään, että vaan puhun mitä sylkisuuhun tuo. Eli hioitte noin reijät yhtä isoiksi tuon
laipan kanssa, mitä on tuolla kannessa, noi tuulareijät. Okei. Ja sitten sen jälkeen? Sitten laitettiin ahdin sinne hyvälle lokaatiolle niin, että saatte siitä öljyn paluun menemään sinne. Se ei törmää sinne koneen korvakkeeseen. Ja sitten tehtiin tuohon noin putket väliin ja tehtiin noin kollektorit kolme yhteen. Ja sitten tehtiin hukkaportille lähdöt. Ja käydäs vielä tuota hukkaportin lähtöä läpi, että mitä tässä on otettu nyt huomioon. Eli meillä on, siellä on 60 millinen Turbosmartin hukkaportti, Gen Vitone, Samulin pyynnöstä. Terveisiä Samulille. Terveisiä Samulille. Joo. Hukkaportille tulee nyt kaksi putkea, kun meillä on twin scrollipesä, niin ne on 44,5 millisellä putkella tehty. Siinä riittää tilavuus nyt sitten tuonne venttiilille varmasti. Ja miten se virtaus nyt sitten tulee sinne, eli se sijoitus? Meillä tulee nyt virtaukset suoraan. Niin, että ne lähtee virtaussuunnan mukaan, että nyt se paine pääsee oikeasti sinne portille. Joo. Ja tossa se on niinku tullut, tässä se ei ole ulkomutkassa, mutta tossa se on niin lähellä tota. Me ollaan niin kaukana tosta kurvista jo, että, tai niinku kollektorista, niin täällä ei pääse mikään primääri puhaltamaan ohitte, niin kuin vanhassa sarjassa pääsi puhaltamaan sen virtauksen suoraan ohi siitä portin lähdöstä. Tää kun se on ollut tässä kollektorin lähellä, niin tää putki on taas niinku, niin joo. Nää kaksi putkea on tuolla niinku puhaltanut tonne. Joo. Nyt se on kurvin jälkeen. Joo. Ja tota, toisessa kun se on mutkassa, niin se on asetettu ulkokehälle, koska siellä se paine niinku menee tai puhaltaa sinne ja se on kollektorin jälkeen. Sitten tuossa on noin kaksi töpöä, niin ne oli sitten pakopaineelle sulle anturipaikat siinä. Ja sitten tuolla alapuolella on ne pakolämpöanturien paikat. Milläs kierteellä nämä zoomataan vähän tonne? Elikkä tuo on niin kuin naaras. 1,8 NPT. Näillä on sitten tarkoitus mitata joka sylinterin lämpötila ja sitten sen mukaan syöttää vähän lisää bensaa, jos niikseen tulee. Sitten siellä on tota downpipe, mikä on niinku tavallaan pakoputken se ensimmäinen osa, mikä lähtee laskemaan tonne kohti auton pohjaa. Sitä sanotaan downpipeiksi ja siinä on sitten toi laajakaista lambda. Mikä kierre siellä nyt on sitten? Laajakaista lambdassahan on perinteisesti 18,5 millinen nousu. Turpo kun oli saatu paikalleen, niin sitten siihen ahtoputki, lämpötilaanturi, muutokset tuohon. Onko sitten niinku sitä myöten siinä? Siinähän ne on. Pakoputki on tuolla auto alla. Auto on jo maassa. Pyysin katolle, mutta et suostunut laittaa en, sitä. Ei laitettu joo, tota noin niin. Joo, ja nythän me nähdään sitten, meillä on suoraa vertailuarvoa, siihen mennään Samulin penkkiin, että tässä on käytännössä muuttunut sitten toi pakopuoli kokonaan, niin meillä on vertailuarvot suoraan sitten siellä käyrillä, että mitä tota noin niin. Toki meillä moottoriohjauskin kyllä vaihtuu, mutta siis se, että tämä on oleellisin asia, tämä pakopuoli, että no sen kanssa teillä on ollut ongelma, niin kyllä. Se pitäisi olla tiessä. Kyllä. Ei mitään, kiitoksia ja me lähdetään varmaan työntelemään tätä tonne. Lähdetään työntämään tätä laakerivammasta. Mä annoin Nikolle kotitehtävä, että etupyörän laakerit on niinku aivan valmiit, kun ihmeteltiin, että se on niin saatanan raskas työntää. Anteeksi, että kirjoitin. Mutta oli painavan tuntunut, niin laakerit vaihtoi. Joo, täytyy yrittää muistaa vaihtaa ne. No nyt on tässä videolla, niin mä ensimmäinen, kun mä editoin tämän, niin mä sanoin, että niin joo. Ei, toivottavasti mä saan tehtyä tämän video ennen kisakautta, niin ainakin tavoite on. Se on nyt muistutuksena siellä. Jossain kohti se tulee vastaan. Nyt ei voi sanoa, että ei ole sanottu. Joo, kyllä. Tulee sitten YouTube-kommentti, jossa tulee jengi potkimeen renkaita. Mutta hei, kiitoksia. Nopealla aikataulu tuli viikossa, tuli pakosarja, pakoputki ja noin, niin te pistitte niin kuin menemään niin sanotusti. Mutta. Joo. Kiitoksia. Maanantaina auto tänne ja perjantaina saa noutaa, niin Niko oli puolen päivää aikaa perjantaina. Mitä? Valmis? Joo, kyllä auto vähän niin kuin yllättyy, että onko se oikeasti valmis? Mutta kerrankin näin päin, että se tuli, niin kuin, odottamatta niin kuin valmiiksi. Mä ajattelin, että ensi viikolla olisi, mutta nyt se on. Päästään jatkaa sähköä ja sähköhommia, eli korihommia. Me laitetaan tuohon Haltekin moottoriohjaus, niin päästään nyt sitten laittamaan näitä pakolämpöantureita ja paineantureita tonne. Joo. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Ei kai se on muuta kuin työntää. Jos saadaan yhtään liikkuu, niin menee kerrasta perille.
Onko siellä tilaa? Käännä. Käännä.